niin, morjes, morjes, me ollaan kokoomusristeillä, kattokaa mitä täältä löytyy. Täällä on ehdokkaita, kiitos tuolta. Me ollaan iloisia ihmisiä Itä-Suomesta, Aulikki Sihvonen ja Kontio Lahti. Ja Koistinen Perttu ja Joensuu. Te olette melkein samasta vaalipiiristä. Kyllä, mutta eri kunnasta. Okei, mutta ensi vaalikaudella odottakaa, me ollaan Perttu samasta kunnasta. Kyllä. Okei, no kertokaa pikkasen, mikä teillä on tärkeitä asioita omissa kunnissa. Naiset ensin. No, tässä tuli oikeastaan jo ensimmäinen vastattua, eli kuntauudistus ja uusi kunta on. Ja sitten meillä on myöskin painaa päälle ihan hävyttömän paljon tämä puolustusvoimien uudistus ja meidän kunnasta lähtee varuskunta pois, eli sillä painetaan. Ja sitten myöskin tämmöiset paikalliset kähinät, niin kun meillä on tämmöinen ampumahiihtokeskus, johon me on saatu 2015 ampumahiihdon MM-kisat ja sitä sitten katsotaan pahalla, että kunta tukee tällaista alueen rakentamista. Okay. Nämä on ne kolme kysymystä, joista me keskustellaan näissä vaaleissa. Ja ehdottomasti paras vaalikumppani, niin siellä tulee olemaan keskustelun kanssa. Aion niin kuin keskustella ja haastaa heidät. Otetaan sitten vaihteeksi miesten puheenvuoro. Mitä sä tykkäät tästä kokoomuksen Suomi-uudistusbrändistä? Tämä on aivan loistavaa. Tämä tukee aivan hyvin tätä Joensuun alueen kehittämistä. Mietitään sitä tässä just tästä kuntaliitoksesta puhuit, mutta Joensuun alueellahan on, sanotaanko siellä on vähintäänkin kaksi kuntaa, mitkä pitäisi vielä saada liittymään Joensuuhun, eli Kontiola ja Liperi. Aivan ehdottomasti. Selvä. Sitten ei muuta kuin sanotaan nimet ja numerot kameralle. 141 ja Kontio Lahti. Ja nimi vielä? Aulikki Sihvonen, nainen, joka toimii ja tekee ja osaa myöskin ajatella. 29, Koistinen Perttu, Joensuu. Kiitos.